Mulla tuli viime kesänä hetken harkinnan jälkeen ostettua tämmönen kaksitahti valkokilpis motopyörä eli 250 EXC Kotari. Ja tässä videossa mä ajattelinkin vähän avata sitä, että millainen tämmöisen pyörän hankintaprosessi sitten oli. Ja onko tää nyt ollut semmonen, kun mä tän ajattelin ostaessa. Ensiksi mä voisin vähän jutella siitä, että miten mä ylipäätään itse päädyin ostamaan tämmöisen pyörän. Ja se nyt oli varmaan aika perinteinen keissi, että oli vähän pidempään ollut jo kiinnostusta hankkia joku tämmönen isompi kaksitahtipyörä, että se melkein lähti jo mopon iästä, että joku näissä viehätti näissä kaksitahtivehkeissä. Ja no, siitähän on aika kauan, kun mä moponi myin pois, varmaan 5 vuotta, että mulla ei nyt mitään kaksipyörästä ole ollut, että mulla ei ikinä ollut edes mitään kevaria tai tommosta, että mä sillä vähän lähdin ehkä kylmiltäni tämmöiseen pyörän ostoon, mutta siinä kun se prätkä kuume nousi, niin viime keväänä mä sitten mietin, että kai sitä voisi jonkun kaksipyöräisen tässä ensi kesäksi hankkia, kun olisi sen verran rahaakin sivussa siinä. Ja ei siinä, mä aloitin A2-kortin ajon siinä ja sitten rupesin vähän miettimään, että minkä pyörän mä oikeasti ostan sitten. Ja kyllä se aika nopeasti näihin motopyöriin sitten se katse kiinnittyi. Ja vähän siinä sitten mietin sitä nelaria ja kaksitahtia ja tolleen, että kyllä mä tulin siihen päätökseen aika nopeasti, että tarvitsi se kaksitahtipyörä olla, kun sen on kuitenkin aina halunnut ja joku niissä viihdytti. Ja Kotarihan se oli tietysti etusijalla, että jo pelkästään sen takia, että ne on Suomessa nämä Kotarit aika sinänsä yleisiä pyöriä. Se sitten aina helpottaisi jälleen myyntiä ja varaosien saantia ja tommosta. Ja mä kans tiesin, että mulla ei hirveästi mitään matkaa jo varsinaisesti tulisi. Niin se kans helpotti sitä valintaa siinä pyörässä. Se nyt on aika yleistä tietoa, että nämä kaksitahtivehkeet ei mitään matkapyöriä varsinaisesti ole. Ja ei nelareissa mitään vikaa varmasti ole, mutta joku näissä kaksitaheissa sitten mua veti puoleensa ja olihan noin nelarien hinnatkin jonkun verran kovemmat ja on vieläkin. Jos kaksi samaninkäistä vaikka Kotaria 302 tahti ja 504 tahti, niin kyllä siihen saa muutaman kilon heittää ekstraa siihen kaksitahin hintaan, jos nelari haluu. Että niissä on vielä vähän ilmeisesti sitten kovempi toi huuto saada. Mutta joo, ei siinä. Mä olin päättänyt minkälaisen pyörän mä haluan ja sitten mä vaan rupesin selailemaan nettimotoa ja mun budjetin kipuraja oli aikalaisia 7 tonnin paikkeilla, että etusijallahan olisi mahdollisimman vähän ajetut ja uudehkot pyörät, että ehkä kaasarivehje oli tohon budjettiin semmonen niitä viimeisiä kaasarimalleja, niin vaikka ruiskutkin ilmeisesti ihan hyviä, mutta ehkä se kaasari oli sitten aika semmonen pitkään ollut luotettu tekniikka, niin se oli ainakin varma valinta. Ja joo, ei siinä, mä varmaan kuukauden päivät siinä nettimotoa selailiin. Mulla ei korttiika vielä ollut, niin ei sinänsä ollut ihan hirveä kiire mitään pyörää. Ja siellä oli ihan hyviä pyöriä myynnissä, mutta siinä sitten eräänä iltana tulikin tää pyörä sinne nettimotoon, eli 2016-vuotinen 2-puolikas EXC. Mulla oli 2-puokki tai 300, niin kuin kumpikin kelpas meikäläiselle, että se oli vähän justiinsa yksilöstä kiinni. Ja tämähän oli sitten ihan OK-asiallisessa kunnossa ja alle 300 tuntia oli ajettu ja pyyntihinta oli 5800, että se oli mun mielestä ihan järkeen käyvä hinta ja sitten oli kuitenkin smotovannetta ja yläkertaremonttia tehty hiljattain, että ei tarvitsisi ihan heti mitään sellaista koneremonttia aika rupea tekemään ja ne oli ehkä just ne mun etusijalla, että olisi maltilliset tunnit ja suht uudehko pyörän järkihintaan. Myyjäksi sattui sitten kans motopalvelu, eli aika hyvä maineinen Kotarin jälleenmyyjän liike, eli en ostanut yksityiseltä tätä sitten. No, ei siinä, mä soittelin sinne seuraavana aamuna heti sinne, kun
tää pyörä oli tullut myyntiin ja he varas sitten mulle sen iltapäiväksi. Ja sitten mä menin kattoon sitä pyörää ja ei se ihan täydellinen, olihan siinä sanottavaakin, mutta aika lailla justiinsa ne asiat oli kunnossa, mitä mä pyörältä halusinkin. Ja kaupathan siinä sitten syntyi ja aika hyvin päästiin sinne alkuperäisen budjetin alapuolelle, niin siinä oli sitten vielä hetki ennen kuin mä sain kortin, niin mä kerkesin vähän sitä pyörää siinä laitella ja oman näköiseksi ja korjailla semmosia juttuja, mitä siinä oli puutteita. Ei mitään isompaa, mutta kyllä siihen varmaan joku tonni uppos ehkä siinä vielä, kun mä siitä omanlaisen tein. Ja ei siinä. Mä sain kortin siinä alkukesästä sitten ja pääsin ajelemaan ja olihan se hauskaa, varsinkin siinä aluksi. Ja helposti hallittava tämmöiseen pyörään on tuo ajotuntuma. Kaikki kikkailu ja keuliminen tietysti lähtee näiden pyörien se leipätyö niin helposti tämmöisellä vehkeellä. Mutta joo, siihen on sitten hyvä olla joku paikkakin. Eli melkein heti otettu sakot näihin asioihin liittyen. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Ja sitten tuli kanssa aika nopeasti se selväksi, että ei nämä mitään ihan maantiellekään tarkoitettuja vehkeitä ole. Että tämmönen 80 alue, niin kyllähän tätä nyt ajelee, mutta ei se enää ole ihan ominaisuuksissaan siinä se pyörä. Että vaikka mullakin tässä kohtuu pitkät välitykset on, kyllä semmonen nurkka-ajo ja mutkittelevat pikkutiet on niinku hyvä alue sitten taas tämmöiselle pyörälle. Kiihtyvyyshän tämmöisissä pyörissä on kans aika hyvä. Sinne about 100 kilsan tuntinopeuden paikkeille. Välityksethän näissä on aika lyhyet, kun kuitenkin Enduroon on tehty ja ei siellä metsäpoluilla se huippunopeus on ehkä se juttu. Näissä on varmaan huiput jotain 150 luokkaa tai jotain semmoista. Mutta just se 0-100, niin mä jossain vaiheessa testailin vähän, niin kyllä se sinne varmaan aika lähelle vajaaseen 5 sekuntiin menee, semmonen realistinen 0-100. Mulla on käyttis autona tommonen 335 IP Maria. Siinä on vähän yli 300 heppaa ja siinä on varmaan aika sama toi 0-100, että niinku tämmöiseen prätkään toi teho on ihan riittävä mun mielestä. Niinku siihen rooliin, mitä tämmönen motopyörä tuolla kadulla tekee, niin ei sitä tehoa nyt hirveästi enempää ainakaan tarvis. Ja usein kanssa kuulee, että kaksitahtipyörät, että näitä saa huoltaa jatkuvasti. Niin tavallaan se on totta, jos normaaliin johonkin katupyörään vertaa. Mutta sitten taas jos se pyörä on niinku hyvässä kunnossa ja sille ei ihan hirveästi ole annettu kenkää, että ei tule mitään katastrofaalisia virheitä siellä konehuoneen puolella, niin aika maltilliset noin niinku remonttivälit näissä on sitten kuitenkin. Öljyyhän näihin saa vaihdella ja tuommoista pientä perushuolta, mutta ei sekään nyt niinku ajallisesti hirveän paha hommaa, mutta oma vaivansahan noissa ilman putsaria öljyjenkin vaihdossa on. Tai jos nyt semmoinen pelottaa, niin sitten ei ehkä kannata tämmöistä pyörää ainakaan hankkia. Joo, kyllähän näissä aina sitten muitakin menoja on tietysti, että ei kannata ostaa sillä ajatuksella ainakaan, että siihen ei ikinä joutuisi enää rahaa käyttää sen hankintahinnan jälkeen siihen pyörään. Ei se varmaan kellään tämmöisen pyörän omistalla oikeastaan aina siihen jotain tulee vähän tuunattua tai laitettua tai korjattua, että kyllä sitä rahaa näihin aina menee vähän. Ja tähän ei siis lasketa edes bensan tai öljyn hintaa. Mutta joo, kyllä mulla kokonaisuudessa on semmoinen aika positiivinen fiilis tästä pyörästä jäänyt. Että se oli aika lailla semmoinen kuin mä oletinkin. Ja ei niinku mitään suuria yllätyksiä itselle tullut, vaikka ei tämmöistä pyörää ennen ole ollutkaan. Ja jos vaan tietää niinku mitä on ostamassa, niin kyllä tää pyörä sen justiinsa tekee hyvin mitä tältä olettaisikin. Ja niinku hinnan puolestahan nämä nyt on jonkun hintaisia, jos vaikka katupyöriin vertaa, niin saa näistä jonkun verran maksaa, mutta sitten nämä kyllä myös pitää ton hintansa aika hyvin, varsinkin just nämä kotarit, että
jos se on vaan hyvässä kunnossa ja tolleen se pyörä, niin varmasti saa myytyä eteenpäin sitten aika helposti. On noita varmasti muita hyviä vaihtoehtoja kanssa, jotain betoja ja temmejä, että varmaan aivan hyviä kanssa pyöriä, mutta niissä on taas just se markkina aika paljon varmaan täällä Suomen maalla pienempi. Siinä mielessä tämmöinen vähän massamaisempi pyörä kuin Kotari niin on helpompi omistaa, että siihen on sitten ainakin se jälleenmyyntiarvo ja käytettyjen markkinat aika iso, että ei tarvi sen puolesta, että se jäisi käsiin ikinä se vehje. Mutta joo, en mä tiedä keksinkö mä nyt tähän hirveästi muuta. Tää nyt oli tämmönen pieni käyttökokemus, jos jollain on tämmöisen pyörän hankinta mielessä, niin joo.